Toinen. No nyt se vilkkuu. Joo. Numerot käy siellä. Tuolla on se linssi varmaan tuo. Äsken katsottiin noi kiinnitykset ja nyt oli noin. Kiitokset sinne alaskin vielä tästä. Tää oli hieno. Hieno päivä. Jarrukäsi on oikee, eli sitten koennojaus valjaille. Joo. No niin. Jarru! Joo. Yes. Joo, valjat on hyvä. Näin on, siitä vaan menoksi. Tää voit astuakin nyt yli ja sitten ota sieltä alta vaan. No niin. Hyvin menee, sitten jalat suoraksi, polvet suoraksi vaan. No niin, se on hyvä. Sitten täytyy oikeesti työntää itteensä alaspäin. Joo, sillä lailla jarrukäsi on hyvin siellä.